Valmis. Mikä numero se oli se? Näytä kameraa vähän. Vedä se kelkka eteenpäin. Kus see märkleht on nii suur? Kus se on? Vedäkää kelkka vähän eteenpäin. Mõtlesin, kus see märkleht on? Ai jaa. See märkleht on seal ees, seal ees. See on 50. Suurendus. Ma otsisin juba märklehte, aga musta seest. No sitten, aloitetaan kilpasarja. See on. Ta peaks olema. Jaa, leidsin üles. Ma mõtlesin, et peaks üle. Ma ei hakka nii suurt. Jaa. Natuke tuleb siit kiirelt välja. Pikem joos. Ma tean. Ja sa ei tiedä. Odota vähän. Ei oo paikattu nyt. Karvat on pöydässä nähdä. Ei oo. Valkoinen lauta, mikä on Karin alareunassa. Joo. Siinä on joku ruuvi, millä se on ihmisen päälle. Se näkyy siitä tarkasti. Mutta kun 20-30 vuotta taas, niin venäläiset ampui
Joo. Oho. Ja see Kiikal on pidevalt. Mä pystyn peräsin sitä tehty niin miljoon. Ne oli aivan robotit need. Sehän ei käy mitään kärsiä. Se on oltava kaikki mentävä ihan samaan. Jos jotain meni, niin sä et löytä. Ei millään voi. Nopeasti vielä. Niin kun ajattelet toi 20, niin siinäkin on hyvin kaupoja. Sen Pohjois-Suomen on. Sama kui Vesal. Joo. Jaa, tulen.
Liiksme. Jaa. nii